Moi, mun nimi on Samuel Grönholm. Ja mä oon ollut aina todella kiinnostunut tarinoista, ja erityisesti tarinoista leffojen ja TV-ohjelmien muodossa. Varmaan niin kuin aika monet teistäkin, niin mä oon kasvanut sellaisten piirrettyjen TV-ohjelmien parissa, niin kuin Muumit ja Barbapapa. Ja jossain vaiheessa sitten innostuin tämmöisistä toimintasankareista, niin kuin teini-ikäiset mutantti, ninja, kilpikonnat, oli aivan huikea juttu. Ja sitten jossain vaiheessa aloin sitten siirtyä vähän kovempaan kamaan, niin mä sitten innostuin tämmöisestä huikeasta kiinalaisesta näyttelijästä. En tiedä kuinka moni teistä enää tietää hänestä, mutta Jackie Chan oli niinku se ihan ykkösjuttu meikäläisille. Ja mä dikkasin Jackie Chanista ihan hulluna. Sillä oli ihan parhaat stuntit, se teki kaikki stuntit ihan itse. Ja se oli koominen kaveri ja kaikkea tällaista. Mutta Jackie Chanin leffat ja tyyppinä, se inspiroi mua oikeasti. Mä muistan, kun lapsena me seikkailtiin siellä meidän pihoilla ja me harrastettiin parkouria, vaikka me ei oltu koskaan kuultukaan sellaista sanaa kuin parkour, koska me haluttiin vaan matkia Jackie Chania. Me katsottiin, kuinka ketterästi me voidaan kiipeä johonkin puuhun tai kuinka korkealta me voidaan hypätä, uskalletaan hypätä jostain talon katolta tai muuta tällaista. Hyvät tarinat on mun mielestä sellaisia, jotka inspiroi jollain tavalla. Ja sellaisia, että sä katsojana haluat päästä kokemaan jotain samanlaista, mitä tämän tarinan päähenkilö on kokenut. Yhtä aikaa nämä leffat inspiroivat myös siihen, että mä aloin kiinnostua enemmän leffoista, elokuva-alasta, ja sitten on pikkuhiljaa suuntautunut siihen, että on nykyään sitten opiskelemassa elokuva-alalla ja haluan tehdä sitä tulevaisuudessa työkseni. Mutta samalla, kun fiilistelin Jackie Chania ja tätä elokuva-alaa, niin mä oon siis kasvanut uskovaisessa kodissa ja helluntaiseurakunnan keskellä, jossa mun oma isäni on ollut pastorina. Ja yksi asia, mistä mä oon aina tykännyt helluntaiseurakunnissa, on se, että meillä on ihan hullun hyviä tarinoita ja me päästään niitä kuulemaan tosi usein. Se johtuu siitä, että me helluntaiseurakunnissa, tai no, mitä nyt kaikki kristitythän näin ajattelee yleensä, mutta me ei haluta pitää Raamattua vaan sellaisena vanhana fiktiivisenä tarinana jostain parin tuhannen vuoden takaa, vaan me halutaan kokea niitä asioita ihan itse. Kun Jeesus parantaa sairaita siellä Raamatussa, niin me rukoillaan täällä Tampereella, että Jeesus parantaa täälläkin. Ja jos Jeesus tekee pieniä tai suuria ihmeitä siellä Raamatussa, niin me halutaan, että Jeesus tekee niitä ihmeitä ihan meidän omassa elämässäni. Ja kun me otetaan Jumala mukaan tälleen käytännöllisellä tavalla meidän elämää, niin me päästään kokee mahtavia juttuja, mitä Jumala todellakin tulee käytännöllisellä tavalla meidän elämään messiin. Ja siitä syntyy ihan parhaita tarinoita, ja mehän kutsutaan niitä todistuksiksi. Näissä tarinoissa, ne ei ole vaan niin kuin jotain tarinoita, vaan niissä on jotain ihan omalaatuista. Näihin todistuksiin tai näihin tarinoihin, niihin liittyy aina hyviä uutisia. Mieti sitä, kun sä kuulet vaikka jonkun tarinan jostain, esimerkiksi rikollisesta, joka on vaikka saanut elinkautistuomion, ja Jumala antaa hänen syntinsä anteeksi ja muuttaa hänen elämänsä, niin siitähän sä tajut, että hei, jos Jumala voi auttaa tällaista henkilöä, niin Jumalahan voi antaa munkin synnit anteeksi ja voi antaa mulle uuden elämän. Jos Jumala auttaa jotain opiskelijaa saamaan hyvän työharjoittelupaikan, ja sä kuulet siitä, niin sähän mietit, että hei, Jumala voi auttaa muakin mun opiskeluissani ja näin edelleen. Näissä tarinoissa on yhtäkkiä hyvä uutinen sun omaan elämääsi. Ja mä uskon, että ihmiset kaipaa kuulla hyviä uutisia elävästä Jumalasta, joka välittää ja rakastaa. Mun omana unelmana on se, että mä voisin olla kertomassa tarinoita, jotka ei ole vaan niin kuin hyviä neuvoja, hyviä ihanteita, vaan ne voisi sisältää hyviä uutisia.
Ja mä halusin tehdä sitä omalla tyylilläni, mielellään elokuvien kautta muun muassa. Sä voit tehdä tätä samaa ihan sun omalla tyylillä. Se ehkä sulla on joku pieni tarina, jossa Jeesus on se sankari. Ja kun sä kerrot sen sun omalla tyylilläsi, niin se voi olla yllättävänkin arvokas tarina. Se tarina voi olla todella hyvä uutinen jonkun toisen elämään. Ja ehkä joku, joka sen tarinan kuulee, inspiroituu siitä ja haluaa turvautua Jumalaan, niin kuin säkin turvaudut Jumalaan. Kerrotaan yhdessä hyviä tarinoita, jossa on hyviä uutisia. Kiitos.